jokainen aamu alkaa aina Igorin viemisellä ulos. Pekka Rantala, Helsinki Roosters, kulmapuolustaja numero 4. Mä oon täällä kuulotekniikassa nykyään töissä. Oon kuulotutkijana tai opiskelen nyt. Valmistun tässä vuoden lopussa. Ja aikaisemmin mä työskentelin anestesiasairaanhoitajana. Työ on aika mukavaa. Päivä duuni, kerkeä hyvin treenaamaan iltaisin. Ja tää antaa mulle hyvät mahdollisuudet olla jenkkifudis pelaaja. Offari mennyt hienosti, olkapään leikkaukset selvitty. Viime kausi sitten tuli valmennettu takakenttään. Kyllä se silloin huomasi jo se pallo sinne kentälle, että se on kova. Varsinkin kun ei päässyt pukukoppiin samaan tavalla, sitten viettää aikaa jätkien kanssa. Se kuski on tällainen se paras suola. Ja on kyllä mahtavaa olla takaisin nyt kentillä, kun on hyvässä fyysisessä kunnossa ja on tää mahtava. Paras laji maailmassa. Pekalla on älyttömän hyvä liike ja ihan uskomattomat breikit. Peksi on todella ärhäkkä ja uskaltaa tulla iholle pienestä koosta huolimatta, semmonen terrieri. Rantala Ege, seksipeksi, pallohaukka. Me on sellainen yhdistävä tekijä, kun kaipuu Ähtärin Lännenkylään. Peksi on mallin esimerkki valmennettavasta, että hänellä on riittävät fyysiset työkalut, erinomainen jenkkifudistekniikka ja ehkä joukkueen ahkerimpia filmin opiskelijoita vielä, että tietää mitä vastustaja on tekemässä, tietää mitä itse ollaan tekemässä. Tällä hetkellä varmaan se on paras corneri. No niin, lähitulevaisuuden tavoitteet on nyt katseet sinne Svarko Riders-matsiin ja lähdetään hakemaan sieltä revanssia. Katsotaan mihin meillä on vauhti. Vauhti riittää tänä vuonna, meillä on hyvä jengi kasassa nyt kyllä lähtee sinne, että mulla on hyvä fiilis siitä.